Hienoa nähdä täällä Suomen koripallon kantavia voimia, Teemu Rannikko ja Hanno Möttölä. Molemmilla komea ura takana ja huipentui tänään yhdellä tavalla tuolla lavalla, kun Suomi valitsi Suomen urheilutoimittajat vuoden joukkueeksi teidän upean suorituksen EM-kisoissa. Ihan muutamalla sanalla lyhyesti, Hanno ensin. Venäjä voitto hieno kentällä, sen jälkeen kannustit siinä kentän reunalla esimerkillisesti joukkueen hienoihin suorituksiin. Mikä on tähtäin tästä eteenpäin sinun mielestä Suomen koripallolla? No tuossa varmaan vajaa viikon viikkoa aika iso päivämäärä meillä kaikki kalentereilla, että FIBA päättää, päästäänkö mm kisoihin vai ei, ja totta kai henkilökohtaisesti oma uran se on, se on suht massiivinen päivä, tämä oli, tämä oli, hieno, hieno tunnustus meille, ja toivottavasti, Voidaan vuoden kuluttua olla samassa kohdassa ja tota, sykäryttäviä hetkiä olla. Laittoi viimeisen, kun heitettiin jenkkejä, ja jenkkejä pataa MM-kisosta tai jotain muuta vastaavaa. Et unelmoidaan vielä vähän isommista asioista. Se on oikea asenne, ja mennään sitten eteenpäin heti. Teemu Rannikko. Paluu muuttaja kotimaan sarjassa, tärkeä rooli maajoukkueessa. Millä tavalla näet mahdollisuudet tästä eteenpäin Suomen koripallolla? Vuoden joukkue ja vielä, no mä otan oikeastaan takaisinpäin. Vuoden urheilukulttuuriteko oli Susiengin fanit. Sanos siitä pari sanaa. No se on tietenkin, se jo, että faniengi saa sen palkinnon, niin se, se kertoo aika paljon, että ne oli aivan, aivan huikeita siellä Sloveniassa ja auttoi varmasti meitä. Jos se nyt jokaista voittoa ihan heidän ansiota, mutta et ainakin puolet meni heidän, heidän piikkiin ja tota aivan loistavia. Siis piti meteliä ja, ja, ja auttoi tosi paljon siellä. Että iso, iso kiitos tietenkin heille ja, ja, ja myöskin mun mielestä mahtava kunniaosuus, että he saivat sen palkinnon tänään. Että kiitos kuuluu heille tietenkin.